Lehtori Nurmio tässä terve. Ja tervetuloa mukaan tälle merelliselle koeajolle Max 108 Pro veneen kanssa. Runkopituutta löytyy 10,8 metriä ja kokonaispituus on 11,8 metriä. Leveys on 3,7 metriä. Painoa alukselta löytyy 7,5 tonnia silloin kun perässä on nää 2 450 hevosvoimasta V8 Yamahaa, niin kuin tässä. Polttoainetta mahtuu mukaan 2 550 litran tankillista. Eiköhän lähdetä sitten tutustumaan noihin ajo-ominaisuuksiin tarkemmin merellä. Aluksi tässä on vähän tätä nopeusrajoitusaluetta, mutta sen jälkeen päästään ottamaan kunnolla liukua. Esitellään tähän ennen liukuun nostoa kuitenkin kipparin paikan varustus. Se näyttäisi olevan aika lailla kunnossa. Tupla V8, niin kyllä se vaan mukavasti lauleskelee. Mä luulen, että on kun lyö siihen ensimmäiselle 10 sekunnille ja sit vasta hyppää rantaan takaisin. Siitä tulee ihan hyvä startti videolle. Melkein 45 solmoa käyntiin. Joo. Tää tosiaan on tämmönen katamaranirunkoinen, tästä kuvakulmasta hyvin näkee. Ja aika vakaa tapaus kyseessä. Sisätilojen osaltahan mun löytyy tästä ihan erillinen esittelyvideo. Toki tässähän ne vilahtaakin jo aika kattavasti myös. Tämähän muuten on alus, jota myydään sekä työ- että huvikäyttöön. Kommentti tulee olemaan, että keliä olisi pitänyt olla. Joo. Se on ikuisuusongelma. Se on aina näin. Suurin ero V-runkoseen on tää just, että me mennään koko ajan vaatelissa käännöksissäkin. Että jos tää tekee rajuja käännöksiä, niin se G-voima tulee suoraan sivusuunnasta. Tuntuu niin kuin tosi oudolta niin kuin ensimmäisen kerran. Joo. Se on niinku moottoripyörä ja mönkiä ero, että tulee mukaan. Joo, toinen hallitsee ja toinen ei. Joo.
tässä se on, niin voi verrata melkein, mä sanon vertaan aina moottoripyörää ja niin pientä rata-auto. Joo, että G-voima tulee oikeesti niin sivusta. Tämäkin kokoinen tämän painoinen laite, niin yllättävän ketterästi tämäkin niin kääntyy paikalla. Kun vertaa meidän noihin pieniin, niin hän on se, siitä tulee niin sairaaksi melkein, kun se vauhti rupeaa, kun se pyörii paikallaan. Niin. Mutta tämäkin, kun miettii, että tämä on 7,5 tonnia painaa ja niin kuin tämä leveys 2 ponttoa, niin yllättävän hyvin tämä kampee niin itseänsä tässä paikallaan. Joo. Ja nyt ollaan ilman joystickia vielä. Kyllä. Näin, ja niin kuin normi ristivedolla vaan. Joo. Se oli hyvä. Mä olin sen esittelyvideo otsikoinut työ- tai huvikäyttöön, niin siellä sit joku pohdiskeli, että millainen huvikäyttö, niin mitäs siihen sanotte? Tääkin vene omistaja, niin sitä on sillä niin kuin puhtaasti yhteys ja tämmönen viikonloppuretkivene. Joo. Kun lapset, niin ne voi ottaa päikkarista alhaalla ja kyllä on kuulemma koko perhekin nukkunut. Joo. Täällä veneessä niin kuin muutaman yön, mutta meidän veneissä niin kuin oikeastaan huvikäyttöön ja tämmöiseen niin kuin yleiskäyttöön, niin mitä saa, niin saa mieletöntä mukavuutta niin kuin ajominaisuuksiltaan, niin että ei hakkaa eikä niin kuin rämise ja kolise. Järjettömät taalakko-ominaisuudet ja sitten miten sä niin kuin veneen niin kuin helppous, miten liikutaan veneeseen, niin tällä tuolta me oltiin tää Nau on semmonen Finnboatin järjestämä niin kun suomalainen venevalmistaja esiteltiin, se oli 16 vai mitä niin toimittajille ympäri maailmaa. Niin, me oltiin aina vene, mihin pystyi kävelemään niin kun suoraan keulasta sivusta, niin kun kaikki muut joutuu heittämään tikkaita tai jotain muita virityksiä, että jengi pääsee kyytiin. Joo. Et se on se miten sä liikut, et itse kun mä oon liikun saaren ja mantereen väliin pahimmillaan 10 kertaa päivässä. Niin kun mä ajan sitä pätkää niin kuin tommosella 5-kasilla tai 6-kasilla, niin sillä on niin ihan hito iso merkitys, että miten sä liikut laitun ja veneen väliin, kun sä teet sitä paljon. Joo. Et jos se on niin kuin kerran viikossa, niin sitten se nyt on sinne kampeen itteensä. Mut sit kun se on niinku päivittäistä, että just tämmöisille, joilla on saaripaikka ja ne liikkuu siinä veneen paljon, niin sillä on hirveän iso merkitys mun mielestä. Sanoisin, että huippunopeus on kyllä ihan riittävä tälle alukselle. Ootko itse ajalla? Joo, voin. Mikäs semmonen niinku
hyvä matkavauhti tällä. Siinä 2425 on se niinku. Muistaakseni päästi, oliko se 3,6 litraa vai mitä se oli? Joo, tää niinku huomaamattomasti nousee. Joo, kun tässä ei vauhti tunnu, että tässä niinku 40 solmua sen jälkeen rupee tuntuu, mutta niinku 20 solmua niin melkein tuntuu siltä, että voisi airoilla antaa lisää vauhtia. Joo. Tämähän sanotaan, että tää rupeaa olemaan niin mukavaa ja niin kuin eletöntä se meinaa, että se rupeaa melkein käymään tylsän puolelle. Joo, on tää jännä joo, kyllä. Tää ei vetele minnekään, vaikka olisi kovempikin tuuli tai aallokko, niin tää menee niinku ihan naula suoraan koko ajan. Joo. Se toinen olevinaan tekisi mökkipusterille jo vähän aaltoakin, niin mä veikkaan, että me ei varmaan kyllä sitä tosiaan huomata hirveästi. Ei siinä se ihan pieni mutta aivan sama ajatko 45 solmua vai mikään ei pamahda eikä niinku. Tosi hiljainen nyt kun ovet on kiinni, niin ihan selkeästi. Tässä muistaakseni tässäkin päästiin 6-5 suunnilleen desibeleissä. Ja sitten kun on noin perämoottorit, niin ei oo sitä, kun se sisäkone aina pitää se oma möykkänsä. Kyllä. Tää niinku sataa noiden perämoottoreiden laariin tässä äänimaailmassakin. Joo, kyllä se täytyy sanoa, että tää pitäisi nyt olla se joku hirmumyrsky tässä näin. Kyllä. Tää on liian helppoa ja mukavaa. Joystick löytyy, jos sitä haluaa käyttää. Se on silloin kun on joutuu imuttaa niin kuin ikään kuin vastatuuleen kylkeen laituriin, niin silloin mä käytän sitä, muuten mä en käytä, kun tää on kahdella kahvalla pystyy niin helposti käsittelemään. Ja se kun ne on tuolla noin kaukana laidoilla toisistaan, niin se auttaa kyllä ihan suunnattomasti. Et jos se ripissä kun ne on kiinni, niin se on paljon haastavaa. Ulos kuvaamaan. Joo. No niin, sit katsotaankin tää rantautuminen. Löytyy joystick ja 2 perämoottoria. Tuultakin on sopivasti mukana. Katsotaan miltä se näyttää. Tässä huomaa hyvin miten tuo tuuli lähtisi tuota keulaa viemään, mutta sen pystyy hyvin tuomaan tuolta kuitenkin tänne laituriin takaisin. No tässä vaiheessa voi paljastaa jo se hinnankin, että sehän on siinä 500 tonnin kieppeellä, mutta siinä on paljon vaihtelua, koska tää on niin räätälöitävissä oleva vene. Joo, tämmönen vene tosiaan oli Max 108 Pro ja oikein paljon kiitoksia Max-veneille ja Marius Saikolle tästä hienosta koeajosta. Nähdään taas seuraavilla veneilyvideoilla. Se on moro!